määrä ei ratkaise, vaan kuinka kulutat sen. Muista, vältä pikavippejä. Kyllä mun pitäisi varmaan saada uusi puhelin. Ostankohan mä tämä? En mä tiedä. Tarvitsenkohan mä tätä? Palkka tuli. Maksa 10. Opiskelu ja kouluttautuminen. Hei, mitenhän mä pääsisin näistä mun rahahuolista? Hei, tiesitkö, kun kouluttaudut ja opiskelet, niin rahahuolisi haihtuu. Huippu. Tiesitkö, että opiskelu on sijoitus tulevaisuuteen? Jätä perinnöksi opiskelu ja työelämä. Yrittäjyys! Miksi pyrkiä yrittäjäksi? Aika juoksee, minä en. Tiesitkö, olen itseni pomo. Elät kun pihiniili, sinulla on huominenkin päivä vielä.